Tässä syytä hakea. Tässä erässä ei rangaistuksia ole ollut. Peltonen ja Peltonen. Ja Villehän lataa kiekon häkkiin ja peli on 2-0 ja kyllä imaisee Ehrnroth pahasti. Kyllä tämä Ruotsin maalivahtitilanne on kyllä todella, se on mielenkiintoinen ja joku voisi sanoa, että se on jopa kestämätön, koska eivät tällaiset vedot nyt saa mennä häkkiin. Ja peli on 2-0 Suomelle ja Ville Peltonen 81. maali maajoukkueessa. Sieltä kiekkoa haltuun, se sitten pomppukiekko ja aivan maali on tyhjillään ja nyt se sitten valitettavasti sinne menee. Patrick Zachrisson iskee 2-1. Sen verran siellä nyt harhailtiin ja pomppukiekko ja tulee, että Ruotsi pystyy kaventamaan. Ei ollut pakka ihan kohdallaan nyt Peltonen, Kapanen, Joensuu kolmikolla ja Patrick Zachrisson lyö turnauksen avauspaalinsa. Nitisin pelaaja, joka saa sieltä pomppukiekon. Se tulee nyt inhottavasti Jonas Anderssonin mailaan ja sitten se pomppaa sinne suoraan näin Zachrissonille ja siinä pyöräyttää sinne mukaan ja hyvin pääsee väliin. Siinä nyt olisi paikka. Kiiskinen! Loistava karvaus ja Tuomas Kiiskinen. Kyllä Kiiskinen tekee aika kovaa jälkeä tuolla kentällä. Hän sivaltaa Suomen 3-1 johtoon ja kyllä on ollut mukava seurata Niirola Maltsevin pelaamista. Jatkoaikamaali Tšekkiä vastaan ja nyt erinomainen karvaustyöskentely. Koko hyökkäys kolmikolta ja Tampa Bay puolustaja Viktor Hedman pyyhkäisee siinä kiekon suoraan suomalaislapaan. Sieltä tulee ja vajaa minuutti on jäljellä ja sieltä tulee sitten todennäköisesti ratkaisu. Pupsista heijaa, se lyödään tyhjään häkkiin. Siinä ei kauaa nokka tuhise, kun Janne Pesonen nyökkää siinä Granlundille, että pistit sitten siihen passin sopiva. Ja se sopiva passi tietää sitä, että 4-1 aloituksen jälkeen välittömästi. Se on Pesoselle ensimmäinen maali tässä turnauksessa.